Terveys vaan kaikille, se on Tapios Noro 7 tässä taas, ja kuten näkyy, me pitkästä aikaa pelaamme Miles Moralesta. Tällä kertaa minä olen itsekseni tässä, että jos joitain nää taustaääniä kuuluu, ne on joko ympäristöstä, tuosta Pleikkarin 4 Prosta, tai sitten omaa raskas hennitykseni, josta olen tosi pahoillani. Joten me tällä kertaa olemme pelaamassa peliä läpi plus-tilillä, eli me jatkamme siitä, mihin jäimme, ja tavallaan jatkamme siitä, mihin jäimme. Jatkamme sillä, että meillä on kyvyt ja voivat savat, mitkä meillä oli viimeksi, kun me seikkailtiin, ja yritämme aukaista tässä Let's Playssä, Let's Play tai Walkthroughssa ne kyvyt, ja tehdä tehtävä uudestaan, mutta toimimme paremmin niissä, mitä aiemmin. Katsotaan, miten hyvin tämä tällä kertaa menee. Koittakaa nauttia tästä videosta. Käykää tsekkaamassa näytönlisäkohdasta Spider-Man Squadin kanavat. Ja käykää toki tsekkaamassa Edward Snown YouTube-kanavaa, josta löydätte Miles Moralesesta ja Spider-Manista Let's Play-jaksoja. Tällä hetkellä hän sanoo, että ei aio tehdä niistä mitään, mutta ei sitä tiedä, mitä tulee, vaan pitää vai mitä. Joten pidemmittä puheitta, katsotaan, miten tämä jatkuu tästä, miten hyvin me toimitaan tauon jälkeen. Se olisi kuukaa taas, let's go! Spider-Man 2? The kid? Yeah, maybe. Original's just my guy, you know? Yeah, I know. Hey, is Tails Bodega around here? Yeah, bright yellow sign down the block. Can't miss it. Thanks. Beautiful work, by the way. Maybe leave a little room for the new guy. Just in case. Thank you.
helping Spider-Man protect a giant prison convoy? You can handle this. Breathe in, breathe out. Be cool. Hold up, pal. Pete, you here? Just down in some rocket fuel. How are you drinking? Very, very carefully. Okay, go time. Helix 2 en route, heavy payload. Copy, Helix 2, we've got you on scope. This is a big operation. It's gotta be. Hundreds of felons escaped from the raft last year. Now it's time to move them back in. Police aren't taking any chances, especially not with our guest of honor. Getting a lot of interference here. One of those guys who helped Doc Doc is in there? I think so. Could be Vulture, could be Scorpion, could be someone bigger. Okay, we got a problem. Hold back, Miles. Let me take... I got this, Pete. Don't worry. Miles, no! It's secure. You're drifting, Helix 2. We have a weight imbalance. Vector 236. Rudder's unresponsive. Freeze for impact. It's okay. We got this. Just need to contain it before. Before that happens. Hello, tiny spiders. Ja saa whoopin here this place, pafora! Ei se kyllä ihan noin mene, mutta no, menkö. Pitää muistaa, että tässä kun ei ole näitä... Terve Raino! Sitä niinku tutoriaalihetkeä, niin ei pysty tekemään niinku leikkausta videopätkälle ennen kuin tehtävä on tehty. Niin toivottavasti, jos jotain jää välistä ja ylimääräisiä ääniä kuuluu, toivottavasti se ei kauheena haittaa. Yritän jossain vaiheessa tehdä videota, että ei ole ylimääräisiä ääniä, että mä oikeesti pidän huolen siitä. Omalta osin, mitä minä pystyn tekemään, että laitan puhelimen kiinni ja ilmoitan asiasta läheisilleni, että nyt teen videota, pidän puhelimen kiinni, mutta muun saa kyllä yhteyttä sitten, kun käynnistän puhelimen taas seuraavan kerran muutaman tunnin päästä, vaikka tai tunnin päästä. Koska yhden videon kuvaaminen, haluan tehdä mahdollisimman hyvää kontenttia näillä, mitä minulla on.
Itse asiassa tässä kohti on hyvää tehdä näköjään, koska se muistuttaa... Tää on huvittavaa. Se tekee nyt näitä perusjuttuja, perusliikkeitä näitä. Niissä se selittää tuon, että pitää, jos tulee action-juttu, mutta jos itse asiassa sekin on action-juttu, eli antaa olla. Jatketaan. Sinä teit tuo, Raino, what? Miksi mä en osaa käyttää tätä mikrofonia? Miksi mä en vaan lyö sitä koko ajan? Mikä minua vaivaa? Pahoittelut. Tämä ei ole yhtään sellainen video, mitä mun piti tehdä, mutta ihan sama. Mä teen parhaani antaakseni hyvän experiencen tästä pelistä ja mä teen tapiot. Dammit. Hell yeah, Pete, I'm coming, pal! We gotta bring him down fast! Yeah, what do? Let us raise temperature! Dragon Ball Z, Dragon Ball! Ihan väärä sarja kyllä, mutta ei se haittaa.
Tyylikästähän se on vaan, että tässä maassa sävistyy monemmalta sarja yhtä aikaa. Vai mitä, pojat ja tytöt? Hojaa, Naruto! Hold on, Pete! You can do it! Power of love! Ei kun... Power of friendship and comrades or something like that. You can do your thing! You're the stronger! Stronger... much stronger than Rhino. Everyone knows that. Exchange for new one. This one. Miles, get out of here. Back the hell? Mitä tuntuu, Rhino? Pahus. Hän reagoi näkymättömyyteeni. No se ei mene hyvin. Tää ei mene hyvin! Minä olen näköjään oikeesti tullut huonommaksi! Demet! Sellainen ihan perustapioron! Rynnis senkin! You destroyed half the city! Don't you care?
Goku. You power. Guys, wow, just wow. Simon Craig, head of R&D at Roxxon Energy. Pleasure to meet you. You too. Sorry, I think our ball landed in your yard. No, actually did us a favor. We just bought the place, planning to tear it down for a build. But looks like you beat us to it. I wanted to thank you, both of you. Taken down, right now. Solo? You are going places, bro. Thanks. But he's still dangerous. Nah, we'll hold him for the police. You know, I always think these super troopers are overkill until something like this happens. Oh, duty calls. Hey, really great to meet you both. Future's looking bright. Yellow. Hey. He's right. Clear out. Let the police do their job. Yeah. Yeah, okay. Bioelectricity. Wow. To be honest, a little jealous. Hey, look. I got nothing on the OG. Think we should run tests tomorrow? A little voltage analysis? Oh, man. Yeah, sorry. I've been meaning to tell you, I'm not gonna be around for the next few weeks. Is this some kind of pee joke I don't get? No. MJ's headed overseas for the Bugle and requested me as her photographer. Kind of a working vacation for us. Oh, man. Look, I don't know if I'm ready to fly solo. I screwed up today big time with the helicopter. But then you delivered big time. You saved my bacon, Miles. I got lucky. Hey, I did this gig for 8 years without backup. You better believe I screwed up lots of times. But that is how you learn. What's this? Christmas present. But first, you gotta take the oath. Oh. Okay. I promise to do everything in my power to protect this city. I promise. That's it? That oath a real thing. Totally. Definitely didn't just make it up. See you in a few weeks, Spider-Man. New York's only Spider-Man. I'm New York's only Spider-Man.
It's only Spider-Man. Please don't screw this up. The city laid in a hit of pinnacle. Shining on a marble that people know have always on the game. We did all the true form or pure evils invisible, so I keep a lot of vision. Every night I try to reach you, and I see the city eyes. Oh, let me catch a vibe away since I'm solid. Yo, Genki! Dude! Rhino? What? Yeah. Where you at? You get into the apartment okay? Yeah, your mom let me in. Unpacked slash dumped my stuff all over your floor. Now I'm in the park. Grab it there. Oh, perfect! Skip over to the amphitheater. Got something to show you. Dude, is this spider related? Please tell me you got a piece of Rhino's horn or something. Pics I've seen of the fight are sick of nuts! Definitely spider related. And definitely better than a horn. Oh, loving the suspense. I'm there. Joo, en ole niin hyvä enää, vaikka minulla onkin nämä kaikki kyvyt, mutta no, en ole pitkiaikoihin pelaut tällä, joten, ja mitä meinaa pitkiaikoihin, sanoisin noin, että pariin kuukauteen, joten, taidoton ruosteessa en ole kattonut kykyjä ja kaikkea muuta tekosyitä keksii siihen, mutta sanotaan näin, että on kiva olla taas täällä. Pelailemassa Miles Moralesta taas. Nauttien tästä, miten meidän taidot kehittyy. Ja miten tämä sarja tulee jatkaa, koska... No, me pelaamme saman pelin uudestaan läpi. Mutta tulemme jättämään niin paljon asioita pois, mutta me tullaan tekemään niistä. Pieni kooste. Jaksoon. Ja siinäpä se. Eipäs muuta. Joten nauttikaa tästä Let's Play-sarjasta. Toivottavasti nautittekin. Ja muistatte käydä tsekkaamassa näytä lisää koosta kaikki tyypit. Ja ennen kaikkea pysytte mahtavina. Ja menette tsekkaamaan Edward Snown videoita. Vaikka hän ei tee tällä hetkellä Spider-Manista videoita. Mutta ei sitä tiedä tulevaisuudessa. Mitä hän tulee tekemään kaikkea siistiä ja epikkiä. Niin kuin tämä Miles tässä. Ei tietenkään minun pelaamana, vaan hänen. Koska kiitos. Kunhan otetaan musiikki ensin ja mennään sitten tuonne. Niin muistutukseni käykää tsekkaamassa kanavista vaikuttaa siitä, että jakso loppuu tähän. Ei, en päästä teitä niin vähällä kuitenkaan. Saatte jakaa tämän Let's Play kerran jälleen kerran alusta loppuun asti, kunnes olemme päässeet tiettyyn pisteeseen, joka tapahtuu puvun saamisen jälkeen itse asiassa. Joka me mennään tekemään nyt. Change clothes in Central Park? Okay. How's it looking? Whoa. Miles Morales, congratulations and welcome to your very first super suit. Oi, että ei! Peter, ei! Ei, me ei tehdä tätä taas. Ei. Me ei kuule tehdä tätä taas, poika. Ei.
Joten jatketaanpas ja katsotaan, miten tässä käy. Mutta varmistetaan vielä nopeasti, että eihän me unohdeta jotain. Eikä se oo, kuulkaa siinä. This is only half of the present. What's the other half? I'll let you know when I find it. Heljää! Ja ollaan taas tässä pisteessä, jolloin voin sanoa kiitos kun katsoitte, toivottavasti nautitte. Ja muistakaa käydä tsekkaamassa, näytän lisää kohdasta. Te tiedätte jo, joten pysykää mahtavina seuraava video pariin, se olisi kuukaa taas sitten. Moikka! Show it!